Jokainen päivä on lahja, ja me usein aliarvioimme sen todellisen arvon. Joskus tarvitsemme muistutuksen siitä, kuinka hauras ja arvokas elämä todella on. On helppo juuttua rutiineihimme ja unohtaa pysähtyä ja hengittää. Kuitenkin jokainen hengenveto on ihme, joka ylläpitää meitä. Kuvittele herääväsi eräänä aamuna paikassa, jossa puhdas vesi ja ravitseva ruoka ovat ylellisyyksiä, eivät oikeuksia. Se oivallus itsessään voi muuttaa tapaamme nähdä päivittäiset siunauksemme. Kyse ei ole liitetyistä ehdoista tai syyllisyyden tunteesta, vaan kiitollisuudesta. Kiitollisuus ilmasta, joka täyttää keuhkomme, perheemme rakkaudesta, pienistä hetkistä, jotka tuovat iloa. Kuten Jaakobin kirjeessä 4.14 sanotaan, toista te ette edes tiedä, mitä tapahtuu huomenna. Mikä on elämäsi? Olet sumu, joka ilmestyy hetkeksi ja sitten häviää. Me usein sivuutamme nämä yksinkertaiset lahjat, koska ne ovat aina läsnä. Entä jos huomenna heräämme ja he ovat poissa? Ottaisimmeko edelleen elämän itsestäänselvyytenä, jos ymmärtäisimme, kuinka hetkellinen se voi olla? Jokaisella elämällä on oma mitä jos kysymys, joka vainoaa tai valaisee meitä, riippuen siitä, miten siihen suhtaudumme. Oletko koskaan pysähtynyt tarpeeksi kysyäksesi itseltäsi tuosta sanattomasta kysymyksestä? Ehkä sinun entä jos juontaa juurensa pelosta, toivosta, katumuksesta tai mahdollisuudesta. Tietäminen voi muuttaa näkökulmaamme ja innostaa meitä elämään tarkoituksella. Joskus itsetuntomme sokaisee meidät jumalalliselta tai korkeammalta voimaltamme, joka ohjaa meitä kaikkia. Kuten sanotaan psalmeissa 103:5-16, kuolevaisten elämä on kuin ruoho. Ne kukoistavat kuin kedon kukka. Tuuli puhaltaa sen yli ja se on poissa. Ja sen paikka ei muista sitä enää. Unohdamme, että voimamme, selviytymisemme, riippuu usein näkymättömistä voimista, joita emme ymmärrä. Ja silti kun kriisi iskee, etsimme vaistomaisesti tuota korkeampaa apua, tuota jumalallista väliintuloa. Juuri niissä epätoivon hetkissä olemme kaikkein tietoisimpia haavoittuvuudestamme. Uskotko, että sama jumalallinen voima on kanssamme rauhan ja runsauden aikoina? Vai unohdammeko sen, kun kaikki sujuu hyvin? Seuraavan kerran, kun kohtaat haasteen, kysy itseltäsi, mitä tekisin, jos apua ei saapuisi? Tällaiset kysymykset pakottavat meidät pohtimaan riippuvuuttamme ja kestävyyttämme. Ne muistuttavat myös, että nöyryys ja usko ovat olennaisia osia inhimillisestä kokemuksesta. Elämän ennakoimattomuus opettaa meitä arvostamaan jokaista hetkeä, jokaista hengenvetoa, jonka otamme. Meidän tulisi kunnioittaa tätä herkkiä olemassaolon tasapainoa kiitollisuudella ja nöyryydellä, koska lopulta kyse ei ole vain selviytymisestä, vaan merkityksellisesti elämisestä. Ja tunnustamalla ne siunaukset, jotka ylläpitävät meitä, jopa silloin, kun elämä vaikuttaa tavalliselta. Jos katsomme psalmi 99, kaikki päivänsä kuluvat pois vihasi alla. Me lopetamme vuotemme huokauksella. Psalm 19 opeta meitä laskemaan päivämme, että saisimme viisaan sydämen. Joka aamu, ennen kuin kiirehdit ovesta ulos, pysähdy ja arvosta elämän lahjaa. Mieti jokaisen hengityksen taustalla olevaa mysteeriä ja mitä on välittömien näköjemme takana. Muista, että elämän todellista arvoa ei mitata aineellisilla omaisuuksilla tai saavutuksilla. Se mitataan sillä rakkaudella, jota annamme, sillä ystävällisyydellä, jota osoitamme, ja sillä kiitollisuudella, jota kannamme. Se on olennaista olla todella elossa ja tietoinen tässä uskomattomassa maailmassa.